Hei, minä olen Savolaisen Aki ja olen Autokillassa, toimin siellä toimitusjohtajana. Ja ratkaisumalli on meille ollut pitkäaikainen yhteistyökumppani. Me ollaan tehty monenlaista projektia tässä menneinä vuosina ja tehdään tälläkin hetkellä eri toiminnoissa. Ja ratkaisumallin kanssa on ollut tosi hyvä työskennellä monestakin syystä, mutta sellaisia asioita, mistä erityisesti ollaan tykätty, että ratkaisumallin ihmiset perehtyy meidän asioihin tosi syvällisesti ennen kuin aletaan etsimään niitä ratkaisuja sitten, että miten asioita tehdään. Ja matkan varrella sitten, kun näitä projekteja toteutetaan, niin tosi hyvin on tullut informaatiota, missä mennään. Ja projektithan ei koskaan mene silleen suunnitellusti, että aina matkan varrella tulee uutta. Ja siinä on tosi joustavasti sitten ratkaisumallin toimesta aina pystytty etenemään ja muuttaa tarvittaessa suuntaa. Ja se on aina tärkeä näissä asioissa. Ja sitten kun ollaan saatu näitä asioita valmiiksi, niin se on ollut kanssa tosi hyvä juttu, että käyttöönottovaiheeseen on panostettu paljon ja siihen otettu kaikki prosessiosalliset mukaan ja varmistettu se, että ne asiat lähtee sitten toimimaan niin kuin ollaan suunniteltu. Ja useimmitenhan siinä käy, että kaikki ei mene kerralla maaliin, mutta ollaan saatu sitten yhdessä aina ratkaistu nämä asiat ja kehitetty prosessia. Ja niinhän se jatkuu se matka sitten, että eihän ne valmiiksi koskaan tulekaan. Ja yhteistyö on ollut tosi hyvä siinä. Ja tärkeää on, että ratkaisumallin kanssa toimitaan paitsi ammattimaisten ihmisten kanssa, niin heillä on myös sopivasti huumoria ja pilke silmäkulmassa ja niin on päästy yhdessä eteenpäin. Ja voin omasta puolesta kyllä suositella ratkaisumallia, että jos teillä on tällaisia asioita, joissa haluat hakea tehoa omiin prosesseihin, niin olkaa ihmeessä yhteydessä ja kuunnelkaa, mitä heillä on nyt kerrottavaa.